Alright, mun esitys pohjautuu pitkälti julkaisuun, joka me saatiin kasaan viime keväänä. Ja tätä julkaisua oli työstämässä monia ravitsemusasiantuntijoita meidän Urheiluakatemia-verkostosta. Ja lisäksi mukana oli Mikkolan Jussi fysiologi Kihulta ja Suomen olympiakomitean ylilääkäri Maarit Valtonen. Tämän julkaisun nimi on tosiaan Painon optimointi huippu-urheilussa ja tämä löytyy Kihun nettisivuilta. Kyseessä on suosituksia ja ohjeistuksia nimenomaan huippu-urheilussa toimiville ammattilaisille. Ja jo tässä vaiheessa mä haluaisin, että kaikki kiinnittää huomiota siihen, että me puhutaan huippu-urheilusta ja me puhutaan siitä, että nämä suositukset ja ohjeistukset on tarkoitettu nimenomaan huippu-urheilun parissa toimiville henkilöille. Toki tämä ei tarkoita sitä, etteikö muut voisi käydä tätä julkaisua lukemassa. Suosittelen, että ehdottomasti käy. Se ei ole myöskään niin vaikeasti ymmärrettävää tekstiä, etteikö muut sitä ymmärtäisi. Mutta kuitenkin, kuten myöhemminkin tulee tässä mun esityksessä esille, niin on tärkeää, että jos me lähdetään tekemään urheilijalle varsinaista painon optimointia, niin kyseessä on oikeasti huippu-urheilija, terve sellainen, eli että me tehdään sitä aina oikeassa kontekstissa. Tämän julkaisun työstäminen oli erittäin mielenkiintoinen projekti, voisi sanoa. Aihe, paino ja kehon koostumus on todella herkkiä, kuten me kaikki tiedetään. Ja jos näistä puhutaan väärällä tavalla, niin voidaan olla isossakin pulassa. Toisaalta, jos sitä painon optimointia lähdetään tekemään väärällä tavalla, pudottaa painoa, niin tällöin siitä voi seurata erittäin vakaviakin terveysriskejä. Ja se voi olla jopa hengenvaarallista, voidaan sanoa näin. Paino ja painon optimointi on kuitenkin ehkä tämän aiheen herkkyyden takia ollut vähän semmoisia asioita, että ne on jopa pienen tabun roolissa meidän yhteiskunnassa. Ja mä ainakin koen, että sitten kun ne on vähän semmoisia asioita, että niistä ei ikinä puhuta, toisaalta taas urheilijat kyllä kokee, että se oman kehon paino ja koostumus on ehkä aika isossakin roolissa siinä heidän arjessaan, kun heidän oma keho on kuitenkin se heidän tärkein työvälineensä. Niin tämmöinen lähtökohta, jolloin me ei tästä aiheesta puhuta, mutta se koko aika on läsnä, niin se on ihan älyttömän paha. Ja iso syy sille, miksi nämä julkaisu luotiinkin, on se, että me halutaan oikeasti keskustelua tästä aiheesta ja me halutaan järkiperäistä keskustelua aiheesta ja tieteeseen ja järkeen pohjautuvia ohjeita sinne käytäntöön valmentajille ja kaikille muille, ketkä urheilijoiden kanssa toimii. Tässä mun esityksessä tullaan kertomaan, mitä painon optimointi tarkoittaa, missä tilanteessa painoa mahdollisesti voidaan optimoida, ja ehkäpä suurin osa mun esityksestä tulee keskittymään siihen, että jos siihen painon optimointiin ryhdytään, niin mitäs sitten, mitäs tehdään? Painon optimoinnista ehkä ensimmäisenä suurimmalle osalle tulee mieleen laihduttaminen. Kun me puhutaan huippu-urheilijasta, niin voi sanoa, että kestävyyslaissa ainakaan koskaan ei ole tarvetta laihduttaa. Ei kestävyysurheilijat ole sillä tavalla ylipainoisia, että heidän pitäisi terveyden kannalta tai terveyden takia pudottaa painoa. Sen sijaan pitkäaikainen painon pudotus paremman suorituskyvyn toivossa saattaa silloin tällöin olla tarpeen, tai ei ehkä tarpeen, mutta semmoinen keino, mitä voidaan käyttää, jotta päästään sinne ihan äärimmäiselle huipulle. Siitä mä tuun tänään jonkun verran puhumaan. Monesti unohtuu kuitenkin, että painon optimointiin liittyy myös esimerkiksi painonveto. Painonvedolla tarkoitetaan pääasiassa painoluokkaurheilussa käytettäviä metodeja, joilla vedetään muutamissa päivissä painosta ihan helkutisti pois. Kestävyysurheiluunhan nämä ei kuulu. Kestävyysurheilijalle ei ole kauhean kannattava strategia ennen kisaa vetää hiilarivarastoi tyhjiksi nestehukkaa. Ainoa painonvedosta tuleva metodi, jota kestävyysurheilussa jonkun verran käytetään, on kuitujen saannin vähentäminen ennen kilpailuja. Tiedän esimerkiksi, että osassa Ranskan ympäriajon joukkueita niin rajoitetaan jengin kuidun saantia hiukan ennen mäkietappeja, mitä kautta suoliston sisältö tyhjenee hiukan ja paino putoaa semmoiseen 1–2 kiloon mahdollisesti. Mutta muuten painonveto ei sinänsä kestävyysurheiluun kuulu millään tavalla. Kolmas painon optimointiin kuuluva asia on massan lisäys.
Ja aika usein lähtökohta, kun me puhutaan painon optimoinnista, niin on ehkä vähän semmoinen, että just se painon pudotus on se herkkä aihe ja toi massan lisäys unohdetaan kokonaan. Mutta itse asiassa, jos me puhutaan siitä, että urheilijan pitäisi lisätä massaa, niin meidän pitäisi tähänkin lähestyä yhtä herkällä korvalla ja yhtä herkästi kuin siihen painon pudotukseen. Jos me halutaan lisätä urheilijan massaa, niin se ei välttämättä ole psyykkisesti sille urheilijalle helppo asia. Moni on vaan semmoisia aika luikkuja, vaikka he ehkä lajin kannalta olisi suotavaakin olla vähän lihaksikkaampia ja skrodempia, jolloin se voi olla psyykkisesti yhtä vaikea paikka heille lähteä lisää sitä massaa, kun jollekin toiselle pudottaa painoa. Toisaalta taas, jos me tehdään massan lisäystä, niin myöskään ihan fysiologisesti se ei ole täysin vaaratonta. Ei me voida sanoa urheilijalle, että syö mitä vaan roskaa niin paljon kuin pystyt, ja sitten hänen kolesteroliarvonsa ja muut nousee ihan hirveästi ja rasvaa tulee yhtäkkiä tosi paljon, vaan sekin pitää tehdä oikealla tavalla. Massan lisäys silloin tällöin saattaa olla tarpeen myös kestävyysurheilijalle. Jos me mietitään esimerkiksi hiihtoa, niin löytyy joitain tutkimuksia, joissa on osoitettu, että etenkin naishiihtäjillä suurempi ylävartalon massa on yhteydessä parempiin kilpailutuloksiin. No jos me sitten lähdetään katsoa, että miten paljon sillä painolla missäkin lajissa on merkitystä. Voidaan sanoa, että hyppyissä, just duplanttisilla ja tamberilla, niin varmasti jonkun verran siitä tosi matalasta kehonpainosta on hyötyä. Siinä painolla on merkitystä. Kestävyyslajeissa, kun liikutaan ylämäkeenä, tehdään paljon töitä painovoimaa vastaan, niin kevyempi paino on mahdollisesti parempi. Tosin tästä kerron kohteille yhden aika hyvän poikkeusesimerkinkin. Kestävyyslajeista myös juoksu on sellainen, jossa painolla on vähän enemmän merkitystä kuin vaikka pyöräilyssä ja hiihdossa. Sen takia, että juoksussa tehdään enemmän töitä painovoimaa vastaan ja toisaalta kun ei ole välinettä käytössä, niin sitten sen oman kehon painon merkityskin kasvaa hiukan. Sen sijaan asia on jo jonkun verran epäselvempää, jos me liikutaan tasaisella kestävyyslajeissa. Esimerkiksi tasaisella pyöräilyssä, vaikkapa jossain ratapyöräilyssä tai vaikka hiihdossa tasaisella, niin ei ole enää ihan niin selkeää, että onko se kehon paino se oleellinen asia vai onko absoluuttinen tehontuotto kuitenkin se asia, mikä enemmän ratkaisee sitä urheilijan suorituskykyä. Toisaalta taas joissain lajeissa, heittolajeissa, kamppailulajeissa, niin suuremmasta kehonpainosta voi olla hyötyä. Tämän osuuden meidän julkaisussa teki pitkälti Mikkolan Jussi Kihulta, joten en osaa ehkä pureutua kaikkeen ihan niin hienosti kuin Jussi osaisi. Mutta mitä olen ymmärtänyt, niin tästäkin aiheesta on itse asiassa yllättävän vähän tutkimustietoa. Aina silloin tällöin tulee coacheja vastaan, jotka sanoo, että vitsi, että no niin, mulla on tämmöinen urheilija tässä, ja nyt jos me saataisiin siltä painoa pois 5 kiloa, niin on ihan selkeä, että juoksutulokset paranisivat tämän verran. Ja mä en ihan aina tiedä, että mihinkä hitsiin nämä perustuu, koska tutkimusnäyttöä siitä, että miten se paino vaikuttaa ihan absoluuttisesti, on aika vähän, koska sitä on ihan sairaan vaikea lopulta tarkkaan mitata. Kun me lähdetään miettimään painon merkitystä suorituskyvylle eri lajeissa, niin ehkäpä kaikkein oleellisin tai yksi oleellisimmista asioista on aina se, että jokaisella urheilijalla on oma optimaalinen kehonpaino ja se ei läheskään aina ole sama kuin se meidän ennakko-oletus siitä, että minkälainen urheilija tähän lajiin olisi sopivin. Yksi esimerkki on, jos tunnette mun rakasta lajia triathlonia, Tokion olympialaiset, jossa Christian Blumenfeldt ja Alex J. taisteli juoksuosuudella olympiakullasta. Christian Blumenfeldt on norjalainen semmoinen aika skrode mies. Hän on sellainen, että moni on vähän kattookin, että okei, onko tämä kestävyysurheilija. Mutta hän on kertonut, että jos hän laihduttaisi, niin hänen sekä suhteellinen että absoluuttinen hapenottokyky rupeaa vaan heikkenemään. Aleksi on taas semmoinen perinteinen todella juoksija, ihan hirmuhoikka tyyppi. Ja miten tässä olympiafinaalissa kävi, Christian voitti. No, Aleksi voitti nyt Pariisissa, että hänkin sen kullan kyllä sai. Mutta tämä oli yksi tilanne, jossa se ennakko-oletus siitä, että minkälainen hyvän juoksijan pitäisi olla, niin ei kyllä sitä olympiakultaa ratkaissut, vaan se skrode-tyyppi meni ja voitti sen. Toinen ihan viime ajoilta aivan loistava tämmöinen tapausesimerkki, tämä ei ole mikään tieteellinen esimerkki eikä tutkimus, on pyöräilijä nimeltä Jonas Abrahamsen. Norjalainen noin 25-vuotias kundi. Hän oli nuorena todella hoikka, paino noin 60 kiloa.
hän on kertonut, että hän silloin ei kärsinyt sinänsä mistään häiriintyneestä syömisestä eikä tällaisesta, mutta hän ei vaan tajunnut syödä ehkä tarpeeksi. Ja hänellä oli kauhean voimakkaasti se mielikuva koko ajan päässä, että jos hän haluaa olla hyvä kuski ja hän haluaa etenkin olla hyvä mäkikuski, niin hänen pitää olla niin laiha kuin vaan ikinä pystyy. Hän yritti rajoittaa syömistä ja tätä kautta nousta paremmaksi ja paremmaksi, mutta jossain vaiheessa kehitys tyssäsi ihan täysin. Vuonna 2020 hän sai 2-vuotisen sopimuksen Uno X-tallin kanssa ja täältä sai sit erittäin loistavaa apua myös ravitsemukseen ja muuten urheiluuralleen. Ja yksi asia, mitä päätettiin Uno X:ssä tehdä, oli se, että okei, nyt lopetetaan toi ruoan saannin rajoittaminen, katsotaan mitä sulle jätkä käy, jos sä syöt niin paljon kuin sun tarttis, ja ruvetaan tukea oikeasti sitä treeneissä jaksamista ja niistä palautumista riittävällä syömisellä. Toivottavasti se teksti tulee kohta tonne taas esille. Ja niinhän siinä kävi, että kun Joonas rupesi syömään tarpeeksi, hänen painonsa nousi jopa 20 kiloa parin vuoden aikana. 60 kilosta 80 kiloon. Lisäksi hän 23-vuotiaana niin kasvoi lisää pituuttakin kyllä 5 senttiä. Eli hänellä oli ollut niin kova energiavaje, että tavallaan puberteettikin oli jäänyt niin kuin vähän vaiheeseen. Lisäksi hän on kertonut, että tätä ennen tytöt ei kiinnostanut häntä yhtään, mutta sitten tämän jälkeen hän sai heti tyttöystävän, rupesi kiinnostaa. No, nämä oli ehkä sivujuonteita, mutta tärkeintä on, että hänen urheiluuransa lähti niin kuin aivan rakettimaiseen nousuun, kun hän keräsi 20 kiloa lisää painoa. Tämän vuoden Tour de Francessa hänellä oli 10 päivää pallopaita, eli mäkikuskin paita. Ei hän ikinä tule ihan ykkösmäkikuski, ei ole, hänen kroppansakaan ei ole sellainen, ja muut tyypit voitti lopulta sen, mutta hän on ihan jäätävän kova. Nyt esimerkiksi Belgiassa 1 päivän etappiajoissa, ja tosiaan mäissäkin pärjäsi paljon paremmin sen jälkeen, kun hänellä sitä painoa oli enemmän kuin aiemmin. Toisaalta hänen rasvaprosenttinsa on kuulemma nyt jopa alhaisempi kuin silloin, kun hän painoi vähemmän. Eli tämä taas kertoo siitä, että tämä isompi kehon paino ja isompi lihasmassa on tälle tyypille luonnollista ja semmoinen, mikä hänen suorituskyvyn kannaltaan on paras. Mutta tosiaan tähän halusin käyttää niin pitkästi aikaa, että ennen kuin me ruvetaan oikeasti miettimään sitä, että tarvitsisiko jonkun pudottaa painoa ja muuta, niin on ihan älyttömän tärkeää, että pureudutaan siihen tilanteeseen kunnolla, pureudutaan siihen yksilöön kunnolla, sen lajiin kunnolla, ja tämän jälkeen vasta lähdetään miettimään, että okei, mitäs me tehdään, jotta tästä tyypistä tulee niin kova kuin mahdollista. No, sama kuva, mitä Oonakin pääsi jo vilauttamaan. Jos me lähdetään miettimään sitä, että painoa ehkä mahdollisesti pudotettaisiin, on tärkeää selvittää urheilijan terveydentila ihan perinpohjin. Jos urheilijalla havaitaan vähänkään häiriintynyttä syömiskäyttäytymistä, on ihan ehdoton no, että mitään painon optimointia ei lähdetä tekemään, vaan tuetaan sitä tervettä syömiskäyttäytymistä edelleen. Me tiedetään, että vaikka tervekin tai psyykkisesti terve urheilija, kellä ei olisi häiriintyneeseen syömiskäyttäytymiseen viittaavia oireita, niin jos hän lähtee pudottaa painoa, niin valitettavasti riski häiriintyneelle syömiskäyttäytymiselle ja syömishäiriöille aina snadisti kasvaa. Eli se on siltä kannalta pikkasen riskiä peliä, joten on tärkeää, että se lähtökohta on tosi hyvä. Jos urheilijalla on alhaisen energian saatavuuden oireita, niin ei sitä painoa lähdetä pudottaa. Tällöin painoa tavallaan voidaan jopa lähteä pudottaa, mutta silloin sitä lähdetään pudottaa sille, että ruvetaan syömään riittävästi, aineenvaihdunta normalisoituu ja sitten ehkä se kehon koostumus menee sinne, mikä tälle kyseiselle urheilijalle on se optimaalinen. Lasten ja nuorten kohdalla painoa ei ikinä lähdetä pudottaa. Tällöin ohjataan terveeseen syömiseen, riittävään syömiseen ja hyvään treenaamiseen ja sitä kautta se paino menee kyllä aikanaan sinne, minne sen kuuluukin mennä. Jos urheilijalla on haasteita palautumisessa tai vammoja tai paljon sairastelua, niin ei missään nimessä lähdetä pudottaa painoa. Toisaalta on myös erittäin tärkeää, että urheilijalla on riittävästi tiimiä tukena, mikäli tähän painon optimointiin lähtee. Voisi sanoa, että minimi on just se, mitä Oonakin sanoi, että siellä on ainakin ravitsemusasiantuntija mukana, valmentaja mukana, lääkäri mukana, tai voisi sanoa, että ainakin jompikumpi lääkäri tai ravitsemusasiantuntija, niin se voisi olla semmoinen minimisetappi, millä painon pudotusta voidaan lähteä miettimään.
Tosi tärkeää on myös huomioida urheilijan ikä ja tavoitteet ja vaihe urheiluuralla. Todella semmoinen ehkä vähän tyypillinenkin tilanne vaikkapa mun omassa arjessa viime vuosina, kun olen tehnyt paljon akatemiaurheilijoiden kanssa töitä, niin on semmoinen, että on joku ihan hirvittävän kunnianhimoinen parikymppinen tyyppi, joka ehkä kehon koostumukseltaan ei ole vielä ihan semmoisessa huippu-urheilijan kunnossa tavallaan. Ja hän tulee silleen, että voisiko mä vähän pudottaa painoa, että mun suorituskyky nyt nousisi. Ja sitten me käydään pitkiä keskusteluja siitä, että okei, mitäs nyt on tärkeää oikeasti tässä vaiheessa sun urheiluuraa tehdä, mitä palikoita me pistään paikalleen. Ja hyvin usein todetaan, että okei, no niin, täytyy fyysisesti kehittyä, sieltä löytyy vaikka mitä muita palasia. Ja sitten mä selitän, että okei, nyt me sitten vaan syyä riittävästi, että sä saat tehtyä niitä tärkeitä juttuja kunnolla ja treenattua riittävästi ja palauduttua siitä ja näin poispäin. Eli tosiaan nuorena niin ei ikinä lähdetä sitä painoa pudottaa, vaan kannattaa keskittyä siihen, että kehitytään fyysisesti muuten niin hyvälle tasolle kuin mahdollista. Tärkeää on myös huomioida urheilijan harjoitustaustaa, heikkouksia, vahvuuksia. Eli tosiaan miettiä sitä urheilijaa yksilönä, hänen fysiologisia ominaisuuksia tarkasti. Onko siitä painon pudottamisesta mahdollisesti hänelle hyötyä vai onko siitä haittaa? Jos on vaikka semmoinen hiihtäjä, joka pelaa tosi paljon absoluuttisella tehontuotolla ja voimalla, niin ja hänelle ei ole hänen kropalleen luonnollista olla tosi tiukassa kunnossa painon suhteen, niin väittäisin, että parempi mahdollisuus pärjätä on, kun vaan panostaa siihen, että se oikeasti tehontuotto ja absoluuttinen voima ja muut on niin tapissa kuin mahdollista. Toisaalta sitten taas, jos on semmoinen tyyppi, että hän pelaa suhteellisella hapenottokyvyllä ja hän on vaikka sille pikkasen kerännyt painoa jostain syystä viime vuosina, niin sitten taas voi miettiä, että okei, ehkä tämmöisen tyypin on luonnollista olla vähän hoikemmassa kunnossa ja me voidaan ehkä tehdä sitä painon optimointia. Jos painon optimointiin päädytään siihen, että okei, sillä että urheilija hiukan pudottaa painoa, voisi olla hyödyllisiä vaikutuksia hänen suorituskyvylleen ja todetaan, että terveydentila ja muut taustatekijät on sen verran kunnossa, että tähän voidaan lähteä, niin erittäin tärkeää on, että painon optimointi suunnitellaan todella huolellisesti. Ikinä painoa ei tulisi lähteä optimoimaan huippu-urheilijallakaan silleen, että okei, otetaan vaan semmoinen random tavoite, että katsotaan, että okei, no sulle ehkä näyttäisi olevan vähän nyt löysää ja nyt niin otetaan tavoitteeksi, että vedetään sut niin tiukkaan kuntoon kuin mahdollista. Ei näin, vaan ihan samaa kuin muutenkin urheilussa. Tavoitteet pitäisi asettaa aina realistisesti ja selkeästi. Ei urheilussakaan hyvät tavoitteet muuten ole sellaisia, että okei, ensi kaudella mä haluan, että mulla tulee tosi hyviä kisoja. Ei tällaisia tavoitteita heitetä, vaan me heitetään tavoitteita, että okei, mun tavoite on olla vaikka SM:ssä top 3 ja maailmancupissa top 15 tai jotain paljon konkreettisempaa. Sama homma painon optimoinnissa ja painon pudotuksessa. Täytyy olla aika selvää, että miksi siihen painon pudotukseen lähdetään ja mihin tavoitteeseen pyritään. Totta kai me ei aina etukäteen pystytä ihan tarkalleen sanoa kilomäärää, että onko se 3 kiloa, mitä pudotetaan vai 4. Sen näkee vähän matkan varrella, mikä on se sopiva, mutta jonkunnäköinen selkeä tavoite, eikä vaan randomisti kohti jotain. Todella oleellista on suunnitella yhdessä tukitiimin kanssa, eli sen valmentajan, ravitsemusasiantuntijan, urheilijan, mielellään myös psyykkisen asiantuntijan kanssa, milloin ja missä aikataulussa sitä painon optimointia toteutetaan. Tässä on todella tärkeää huomioida kausi. Ollaanko missä vaiheessa kautta, onko siellä kaudessa vaikka korkean paikan harjoittelua, jolloin painoa ei todellakaan kannata pudottaa, tai sitten voi olla, että ei saada mitään hyötyä siitä korkean paikan treenistä. Onko mahdollisuus tehdä sitä painon optimointia harjoituskaudella, vaikka hiihtäjällä kesällä, vai onko se järkevämpää jättää syksyyn? Nämä on kaikki asioita, jotka pitää oikeasti miettiä yhdessä. Totta kai siihen, että mihin aikatauluun päädytään, vaikuttaa hiukan se, että paljonko sitä painoa on pudotettavana. Käytännössä huippu-urheilijoilla puhutaan aina ihan muutamasta kilosta, eikä mistään isoista määristä. Mutta tosiaan on tärkeää, että sieltä harjoitusohjelmasta, vuosiaikataulusta löytyy sopiva paikka tuolle painon pudotukselle, koska silloin jotta paino putoaa, me joudutaan kuitenkin pitää jonkun verran energiavajetta, ja se vaikuttaa jonkun verran harjoitteluun, joten mä ainakin tykkään ihan hirveästi siitä, että pääsen yhdessä coachin kanssa miettimään, että okei, täällä on tämmöinen vähän pidempi peruskestävyysjakso, jolloin se on ehkä ihan ok tehdä. Tässä on taas tehoblokit, no ei tehdä sitä ainakaan silloin.
Eli tarkka suunnitelma siitä, milloin ja missä aikataulussa. Ja toki just siitä, että ketkä toimii tukihenkilöinä ja miten. No, jos lähdetään painon optimointia tekemään, niin ravitsemusasiantuntijan ensimmäinen homma on aina perustan tarkistaminen. Todella tärkeää on aina tarkistaa se, että urheilijalla on hyvä ravitsemustietous ja että urheilijan energiansaanti on ollut riittävää. Eli mulla ainakin, että jos tulee urheilija, jonka pitäisi pudottaa painoa ja sitten me todetaan vähän kyselyn avulla ja vaikkapa ruokapäiväkirjojen avulla, että okei, tämä tyyppi nyt ehkä on syönyt aivan liian vähän, niin ei me tällöin lähdetä ikinä sellaiseen painon optimointiin, että mä sanoisin, että okei, ota toks päiväksi vaje, vaan tällöin se, miten tilannetta korjataan, on se, että kehotetaan urheilijaa yksinkertaisesti syömään riittävästi. Ja tämä voi sinänsä kuulostaa kahjolle, että hyvin usein se, että me kehotetaan urheilijaa syömään riittävästi, johtaa lopulta myös siihen, että se paino pikkusen putoaa. Tässä taustalla on jonkun verran fysiologisia ilmiöitä, jonkun verran syntyy just adaptiivista termogeneesiä ja muuta, jos me ollaan pitkään energiavajeessa, mutta väittäisin, että vielä useammin tässä taustalla on ailahteleva syömiskäyttäytyminen. Ei ole mitenkään tavatonta paljon treenaavalla kestävyysurheilijalla, että hän rajoittaa jaksottain syömistä aika paljonkin, jos hän toivoo, että hän olisi vähän hoikempi, ja jossain vaiheessa sitten se nälkä vaan kasvaa aika suureksi. Ja sitten ehkä syö vähän huonompi laatuista ruokaa kuin mitä pitäisi ja vähän enemmän kuin pitäisi. Ja toisaalta vaikka ei sitten söiskään jaksottain niin sanotusti energiankulutusta enempää, niin se pitkä jakso, jolloin on syönyt mahdollisesti tosi vähän, on saattanut vetää aineenvaihduntaa jo niin jumiin, että se normaali ruokamääräkin tarttuu sitten kroppaan rasvana. Joten jos tässä perustarkistuksessa ruokavaliosta näyttää siltä, että urheilijan energiansaanti ei ollut riittävää, niin sitten me lähdetään yksinkertaisesti purkaa hommaa siten, että opetetaan urheilijaa syömään energiankulutusta vastaavasti. Tärkeää on toki tarkistaa myös ruokavalion laatua. Välttämättömien ravintoaineiden riittävä saanti on ihan ykkösasemassa, niin kuin Oonakin kertoi. Ja toisaalta, jos urheilijalla toi riittävä energiansaantikin olisi kohdillaan, mutta ruokavalion laatu on tosi huono, niin ei tällöinkään kannata lähteä tekemään semmoista huippu-urheilijan painon optimointia, mistä tuun kohta kertomaan, vaan tällöinkin on paljon tärkeämpää pistää sen urheilijan ruokavalion laatu semmoiseen kuntoon, että se tukee palautumista ja jaksamista ja tämmöisiä asioita. Mulla esimerkiksi oli tuossa muutama viikko sitten yksi kestävyysurheilija, kenen kanssa tein tämmöisen pienen ravintotsekkauksen. Hänen toiveenaan oli painon optimointi, mutta 4 päivän ruokapäiväkirjassa oli 2 kertaa vähän kurkkua ja 1 kerran banaania, ja tässä oli kaikki kasvikset. Niin ei me sitä lähdetä mitään paino-optimointia tekemään, vaan kyllä me kiinnittää huomioon se, että okei, no niin, opetellaan nyt syömään silleen terveellisesti ja keskitytään näihin perusjuttuihin tällä hetkellä. Ne on kuitenkin paljon tärkeämpiä kuin se, että onko sitten se paino kilon tai 2 alempi. Tärkeää on tarkistaa myös, että ruokailujen ajoitukset on hyvät suhteessa harjoitteluun. Jos lähdetään tekemään semmoisia pieniä korjausliikkeitä siihen ruokavalioon, niin voisi sanoa, että ensimmäisiä korjausliikkeitä on se, että tarkistetaan energiaravintoaineiden määriä ja suhteita. Proteiiniä saisi tulla 2 grammaa per painokilo, muuten ruokavalio saisi olla aika hiilaripainotteinen. Lisäksi voidaan kiinnittää vähän tavallista enemmän huomioon vielä siihen, että ruokailujen ajoitus on kulutuksen ympärillä. Eli just siihen, että niitä semmoisia jaksottaisiakaan energiavajeita ei syntyisi, ei edes sinne 1 päivän sisälle, vaan oikeasti urheilija söisi silloin, kun hän kuluttaakin. Aika tavallinen toimintamalli on esimerkiksi sellainen, että aamulla urheilija syö hiukan liian vähän, lounaalla hän syö hiukan liian vähän, kun on vähän kiirettä. Sitten hän vetää tässä aamutreenin ja iltapäivätreenin ja sitten illalla hän syö tosi paljon. Tämmöinen ei ole kovin optimaalista myöskään painon kannalta, vaan paljon optimaalisempaa olisi lisätä sitä ruokailua sinne aamupalalle ja lounaalle lähelle niitä treenejä. Toisaalta ruokavaliossa voidaan myös korjata energiansaantia sillä tavalla, että kehotetaan urheilijaa syömään huomattavasti tavallista enemmän vähäenergisiä ruokia, esimerkiksi just kasviksia ja muuta tällaista.
Tuossa lukee suluissa mikäli järkevää sen takia, että kestävyysurheilijoiden kohdalla niin en kyllä tätä itse asiassa juuri koskaan käytä. Lähinnä siitä syystä, että mä pelkään, että jos mä suht terveellistä ruokavaliota noudattavalta, niin lähden lisäämään näiden määrään, niin sitten mulla ei ole millään tavalla kontrollissa se, että paljonko se energiavaje on. Ja saatetaan ajautua tilanteeseen, jolloin urheilija syö huomaamatta pitkään huomattavasti vähemmän kuin mitä tarpeen olisi. Eli lähinnä tämmöisiä vähäenergisiä ruokia niin voidaan ehkä lisätä sinne ruokavalioon just tilanteessa, kun joku ei syö ollenkaan niitä kasviksia ja muuta. Enemmän terveyden kannalta. Toi on ehkä semmoinen, mitä tehtäisiin normaalissa painonhallinnassa, ei urheilijalla. Jos me lähdetään suunnittelemaan ihan kunnon painonpudotusruokavaliota, niin sen raameissa tosiaan tärkeintä on se, että proteiinia tulee riittävästi, noin 2 grammaa per painokilo, tai saa tulla vähän enemmänkin. Tiedetään, että riittävä proteiinin saanti ehkäisee sitä, että painoa lähtisi lihaksista. Toisaalta proteiinilla on huomattavasti voimakkaampi kylläisyysvaste kuin rasvoilla ja hiilihydraateilla, joten senkin takia riittävä ja säännöllinen proteiinin saanti on painon pudotuksen yhteydessä tosi tärkeää. Tuosta ei sen sijaan ole mitään kovinkaan vankkaa tutkimusnäyttöä, että paljonko rasvan määrän ruokavaliossa pitäisi olla. Käytännössä mä itse lasken, että se tulisi noin grammaan per painokilo. Jos energiankulutus on suuri, voi olla vähän enemmänkin. 0,5 grammaa per painokilo taitaa olla semmoinen minimi, mutta tällöin täytyy kiinnittää tosi tarkasti huomioon siihen, että rasvanlähteet on semmoisia, että sieltä tulee riittävästi välttämättömiä rasvahappoja. Noiden proteiinien ja rasvojen jälkeen niin hiilihydraatteja sitten vaan niin paljon, kun energiansaanti antaa myöden. Eli melko simppeliä logiikkaa noudattaen. Toinen tärkeä raami painon pudotukseen on, että paino ei saisi pudota yli 0,5 kiloa viikossa. Siitä on jonkun verran tutkimusnäyttöä, että mikäli paino putoo nopeammin, niin painon pudotuksen laatu heikkenee selkeästi. Eli osuus painosta, joka lähtee lihaksista, kasvaa selkeästi suhteessa siihen, paljon sitä lähtee rasvakudoksesta. Toki tämä on sellainen asia, että alkuvaiheessa painonpudotusta paino saattaa tipahtaa pikkasen enemmänkin. Se johtuu pääasiassa siitä, että lihasten hiilarivarastot tyhjenee ja 1 gramma glykogeenia sitoo aina 3 grammaa nestettä meidän lihaksiin, joten muutama 100 grammaakin, kun sieltä lähtee hiilariin, niin se tarkoittaa painossa jo melko paljon. Mutta tosiaan tämä 2 grammaa prode per painokilo ja korkeintaan 0,5 kiloa viikossa on käytännössä ainoat asiat, joista löytyy kunnon tutkimusnäyttöä siitä, miten painonpudotusta pitäisi lähteä toteuttaa. Eli sinänsä mielenkiintoista, miten vähän tätäkin aihetta on tutkittu urheilijalla. Yes. Tosi tärkeää on myös huomioida painonpudotuksen yhteydessä se, että harjoitusvaste olisi koko ajan mahdollisimman hyvä. Tärkein tekijä on toki se, miten energia ja hiilarit ajoitetaan suhteessa treeneihin. Tiedetään, että jos urheilija on energiavajeessa, niin tällöin hänelle on tavallista enemmän hyötyä esimerkiksi siitä, että hän saa hiilareita lähellä treeniä ja myös treenin aikana, koska tällöin veren glukoosipitoisuus pysyy korkeampana ja tällöin jaksaminen treenissä on vähän parempaa. Jos urheilijan omat hiilarivarastot on täys, hänen energiavarastot on täys, niin tällöin se treenin aikainen hiilarin saanti ei ole ihan niin oleellista, mutta se on vielä oleellisempaa painonpudotuksen yhteydessä, jolloin vedetään väkisinkin snadisti vajailla koko ajan. Kofeiini on toinen, mistä on enemmän hyötyä kuin tavallisesti silloin, jos ollaan energiavajeessa. Käytännössä kuitenkin tuossa ravitsemuksen ja harjoitusvasteen yhdistämisessä niin on hyvä edetä niin, että suunnittelee ihan viikkorytmiin päivät, jolloin voisi olla energiavajetta ja jolloin ei saisi olla energiavajetta, jotta jaksaa tehdä treenit mahdollisimman hyvin ja toisaalta, jotta niistä saa mahdollisimman paljon irti. Tähän ei ole mitään semmoista oikeaa mallia, miten hommaa kuuluisi tehdä, mutta itse mä toteutan käytännössä huippu-urheilijoiden kanssa painon optimointia aina siten, että he antavat mulle Excelissä tai jossain muussa muodossa heidän viikon harjoitusohjelmansa. Ja sitten mä kirjoitan sinne harjoitusohjelmaan, minä päivinä heillä voi olla vajetta, pieni vaje, iso vaje tai ei vajetta ollenkaan.
ja he toteuttavat sitten sitä. Nyrkkisääntöjä, jota me tässä vajepäivien valinnassa käytetään, on se, että ennen tehopäiviä ei olisi vajetta. Totta kai, kun se ei-vajettakaan ei tarkoita sitä, että syön hirveästi yli, niin ei tällöin hiilarivarastot täyty, mutta ne täyttyy jonkun verran, jolloin tehotreenistä saadaan paremmin irti kuin silloin, jos sitä ennen olisi ollut iso vaje alla. Tehon peräänkään ei heti saisi tulla vajetta, jotta treenistä palautuminen lähtee käyntiin. Me tiedetään, että heti sen jälkeen, kun me ollaan tyhjennetty meidän lihasten hiilarivarastoja, niin hiilarit imeytyy parhaiten lihaksiin. Joten se ensimmäinen ruokailu tehotreenin jälkeen on erittäin tärkeää, jotta sitten taas muutaman päivän päästä saa vedettyä tehotreenin hyvin maaliin. Toinen nyrkkisääntö, jota itse käytän, on se, että lepopäivinä ei ole vajetta. Etenkin kestävyysurheilijalle tämä on aika oleellista mun mielestä psyykkiseltä kannalta, koska kestävyysurheilijan energian tarvehan vaihtelee ihan valtavasti helposti lepopäivän ja treenipäivän välillä. Esimerkiksi mieshiihtäjällä treenipäivien kulutus on helposti 5000 kilokaloria. Lepopäivinä ne osaa kyllä olla niin kuin todella passiivisia välillä, ja se voi olla siellä vaan vähän päälle 2 tonnia. Ja jos niistä yhtäkkiä pitäisi ottaa siihen vielä joku vaje, niin ne olisi niin kiukkuisia, ettei kukaan niitä haluaisi sinä päivänä nähdä. Eli se on yksi syy siihen, miksi lepopäivinä ei mun mielestä pidä olla vajetta. Ja myöskin itse koen, että lepopäivien pitää olla lepopäiviä, niiden pitää palauttaa sitä kroppaa, joten silloin ei sitä vajetta saisi tulla. No nyt kun mä oon kertonut kauheasti, jolloin vajetta ei saa olla, ja se vaje kuitenkin tarvitaan, jotta paino lähtee putoamaan, niin sitten toisaalta peruskestävyyspäivinä vaje voi mun mielestä olla kohtuullisen suurikin. Urheilijat kestää yleensä aika isonkin vajeen ihan hyvin pitkällenkin päivinä. Toisaalta taas me tiedetään, että harjoitusvaste kevyessä peruskestävyysharjoittelussa saattaa teoriassa jopa olla parempi esimerkiksi mitokondrioiden adaptaatioiden osalta, jos harjoittelua tehdäänkin vähän alentuneilla glykogeenivarastoilla. Tästä Jaakko kertoo jonkun verran varmaan kohta lisää, mutta tosiaan tämä ei ole sinänsä suositeltava malli ottaa sinne arkeen muuta kuin ehkä tällaisissa tapauksissa, jolloin jos vaje johonkin tarvitaan, niin totta kai se kannattaa pistää semmoiseen paikkaan, jolloin siitä saattaa harjoitusvasteelle jopa olla hyötyä. Toisaalta tämä vajeen jaksottaminen hiukan eri päiville on ehkä oleellista myös sen takia, että mitä tiedetään alhaisesta energiansaatavuudesta, on, että alhaisen energiansaatavuuden riskit kasvaa, jos vaje on tosi pitkäkestoinen, mutta toisaalta on jonkun verran näyttöä siitä, että jo muutama päivä riittävää energiansaantiin ja ainakin joitain alhaisesta energiansaatavuudesta seuraavia markkareita niin pystyy korjaamaan. Tästä ei varmaankaan ole ihan hirvittävän vankkaa tutkimusnäyttöä, mutta jonkun verran tuohon suuntaan viittaavaa tutkimusnäyttöä löytyy, joten se on myös yksi syy siihen, että miksi suunnittelen mieluummin sen energiavajeen kestävyysurheilijan viikkoaikatauluun siten, että siellä on päiviä, jolloin on vajetta, jolloin ei ole vajetta, eikä siihen perinteiseen malliin, että jatkuvasti joka päivä jonkun verran vajetta. No, mielenkiintoistahan tässä käytännön suunnittelussa on sitten se, että miten se saanti ja kulutus selvitetään. Oona kertoi just hienosti, kun sä pääsit rakentamaan regressioyhtälöitä ja mittailemaan hapenkulutusta ja näin poispäin, mutta käytännön niin kun maailmassahan se nyt ei ole mahdollista, vaan ne työkalut, joita meillä on käytössä, on sykemittari tai joku Oura-sormus tai vastaava, tai sitten pelkkä arvio. Energiankulutuksen mittaamiseen energiansaantia taas voidaan arvioida ruokapäiväkirjan perusteella, tai sitten voidaan tehdä niin, että ravitsemusasiantuntija antaa ruokavalio-ohjeet, joista sitten tästä ruokavaliosta saa vaikka 3000 tai 4000 kaloria tai mitä sitten onkin. Tämä on aika kinkkinen paikka. En tiedä itse, miten olisi järkevintä tehdä, ja käytännössä vähän eri urheilijoiden kanssa päädytäänkin erilaisiin malleihin. Lähestulkoon aina malli on kuitenkin sellainen, että seurataan tarkasti päivittäin energiankulutusta yleensä sykemittarin avulla, ja sitten urheilija täyttää joko ruokapäiväkirjaa tai mannan ruokavalio-ohjeita. Ja kuten tiedetään, niin sykemittareissa on jonkunmoisia virhemarginaaleja, ne on jonkun verran yksilöllisiäkin, ja sitten siinä menee ehkä noin viikon verran, kun me päästään käsiksi siihen, että mikäs virhemarginaali tämän tyypin mittarissa onkaan, ja tämän jälkeen sitten pystytään rupeamaan pelaamaan asian kanssa aika hyvin. Mutta tosiaan, vaikka
olisi sinänsä hienoa, että pystyttäisiin antaa tarkkoa ohjeet urheilijoille sille, että syöt tona päivänä ton verran, tona päivänä ton verran, tona päivänä ton verran, niin käytännössä aina joudutaan vähän pelaamaan myös mututuntumalla, hakemaan niitä virhemarginaaleja sieltä sun täältä, ja lopulta toivottavasti sitten päästään sinne hyvään suuntaan ja sopiviin vajeisiin. Ja yksi syy siihen, että tässä toteutuksessa on isoja virhemarginaaleja, niin, tai yksi syy siihen, miksi seuranta on niin tärkeää, on se, että tässä toteutuksessa on noin suuria virhemarginaaleja. Totta kai seuranta on tärkeää myös monessa muussa mielessä. Vähintään on tärkeää seurata urheilijan psyykkistä ja fyysistä virettä. Esimerkiksi jos mä teen urheilijoiden kanssa painon optimointia siten, että meillä on tämä Excel ja ihan päivittäin katsotaan, että miten homma menee, niin mä kyllä myös vaadin urheilijoilta, että vähintään kerran viikossa kertovat mulle, että millä treenit on tuntunut ja miten ne on mennyt. Eli että on tämmöinen seuranta ihan vaan siitä, että mitä kuuluu, miten kulkee ja näin poispäin. Tämän lisäksi on toki tosi hyvä, että meillä on mahdollisimman paljon vähän objektiivisempia mittareita käytössä. Mitataan sitä suorituskykyä laktaateista, tehoista, sykkeestä, vauhdista, mistä pystytäänkin. Ja sitten seurattaisiin säännöllisesti ainakin näitä tekijöitä. Naisilla kuukautiskiertoa, miehellä erektiohäiriöitä. Lisäksi säännöllisesti rautastatusta. Me tiedetään, että ferritiinit droppaa aika nopeastikin joillain urheilijoilla, jos ollaan energiavajeessa, joten niiden säännöllinen seuraaminen on tärkeää. Mahdollisesti voidaan seurata myös veren rasva-arvoja, kilpirauhashormoneja, jos mahdollista. Ja sitten ehkä isoin kysymysmerkki on, että miten käytetään sykevälivaihtelua ja leposykettä urheilijan tilanteen seuraamiseen, koska on jonkun verran myös näyttöä siitä, että varsin usein itse asiassa sykevälivaihtelu voikin nousta ja leposyke laskea, kun urheilija on energiavajeessa. Joten jos me käytetään tämmöisessä tilanteessa, kun urheilija tekee painon optimointia, niin sykevälivaihtelua ja leposykettä markkerina siitä, että urheilija palautuu hyvin, niin voi olla, että mennään pahasti metsään. Eli ne käyttäytyy joskus vähän toisinpäin kuin mitä yleensä. No, viimeinen ehkäpä mielenkiintoisin seurattava asia on sitten tämä kehon koostumus ja paino. Siihen ei ole yksiselitteistä vastausta, miten sitä pitäisi tehdä. Kuten Oona sanoi, niin tarpeeton kehon painon ja kehon koostumuksen seuraaminen on tarpeetonta, mutta toisaalta huippu-urheilijan painon optimoinnin ollessa kyseessä, niin kyllä mä itse ainakin koen, että sen seuraaminen on äärimmäisen tärkeää, ja itse henkilökohtaisesti vaadin niiltä urheilijoilta, kenen kanssa painon optimointia teen, että he myös mittaavat painoa säännöllisesti, ja koen, että jos urheilijan psyyke ei ole siihen valmis, niin sitten myöskään se painon optimointi ei ole asia, jota pitäisi tehdä. Lisäksi kehon koostumuksesta voi olla hyödyllistä seurata toki rasvaprosenttia. Siihen on eri tapoja, bioimpedanssi, InBody, DEXA, pihdit. En tiedä mikä on paras, monesti käytettävyydeltään bioimpedanssimittaus tai pihdit. Jos ne pystytään toteuttaa kontrolloidusti tai samalla tavalla, niin ne on ehkä käytännöllisempiä tapoja sen kehon koostumuksen seuraamiseksi. Ja monesti kysytään myös, että miten usein sitä painoa pitäisi seurata. Mun oma mielipide on, että mieluummin päivittäin kuin kerran viikossa. Toisaaltahan me tiedetään, että painossa on päivittäin vaihteluja, ja jos käy päivittäin vaalla, niin sitten se heittää ylös ja alas ja sun muuta. Tämä voi olla urheilijalle psyykkisesti kuormittavaa, kun homma ei mene aina sinne suuntaan, minne hän haluaa, mutta silti mä koen, että on parempi, että näitä mittauspisteitä on useita, koska tällöin myös virheet vähenee. Jos me mitataan painoa kerran viikossa, niin urheilijalla esimerkiksi kuukautiskierto saattaa vaikuttaa painoon sen verran, että sitten se viikon välein mittaus on niin kaukana toisistaan, että se paino heittää johonkin suuntaan ilman, että oikeasti kehon koostumuksessa on mitään tapahtunut. No sitten vielä pari tämmöistä hypoteettista case-esimerkkiä loppuun. Nämä ei ole ihan täysin oikeita urheilijaesimerkkejä, mutta muutamasta eri keissistä väännettyjä tämmöisiä nimettömiä esimerkkejä, jotta päästään vielä paremmin sinne käytäntöön kiinni. Esimerkki 1, 20-vuotias nainen, nuorten kärkitason kestävyysurheilija. Hänellä on noussut paino yhtäkkiä vuodessa 53–60 kiloon. Harjoittelu on kuitenkin sujunut hyvin. Ei vammoja eikä sairastelua.
Paino ahdistaa ja haittaa ehkä hieman myös suorituskykyä, koska kyseessä on semmoinen kestävyyslaji, missä kehon painolla on kyllä merkitystä. Mitäs tämmöisessä tilanteessa sitten tehdään? Ensimmäiseksi toki kerätään tukitiimi. Tämä urheilija on niin onnellisessa asemassa, että hänellä on tukitiimiä ympärillä. Tehdään terveystarkastus, katsotaan, että siellä ei ole mitään häikkää kilppareissa, sukupuolihormoneissa, muussa. Tehdään ravitsemuskartoitus, todetaan, että tämä tyyppi on tosi tavoitteellinen ja tietää ihan hirveän hyvin ravitsemuksesta, mutta jonkun verran se ruokailu ailahtelee. Hän on ollut aika ahdistunut tuosta, että kehon paino on noussut melko nopeasti ja niinpä hän silloin tällöin on rajoittanut ruokailuaan aika rajustikin. Lisäksi tehdään psyykkinen kartoitus. Kehonkuva ei vaikuta kovinkaan positiiviselle. Mitään varsinaiseen syömishäiriöön viittaavaa ei ole, mutta ehkä hieman häiriintynyttä syömiskäyttäytymistä kuitenkin on havaittavissa. No tämmöisessä tilanteessa ehdottomasti mun mielestä järkevintä on toimia siten, että ei todellakaan lähdetä vetelemään mitään painonpudotuksia, vaan tuetaan urheilijaa riittävässä ja urheilemista ja palautumista tukevassa syömisessä. Tämmöinen esimerkki, jossa tonnikäisellä naisella paino nousee yhtäkkiä, niin ei ole ollenkaan tavaton. Joillain semmoinen vaan tulee murrosiässä tai murrosiän jälkeenkin. Ja on erittäin tärkeää, että tällöin tilanne otetaan rauhassa, tuetaan sitä riittävää syömistä. Lisäksi urheilijalle annetaan riittävästi psyykkistä tukea, vahvistetaan kehonkuvaa, tehdään yhteistyötä coachin kanssa. Monesti se tarkoittaa sitä, että rauhoitellaan coachiakin. Nyt ei ole kiire mihinkään, tyttö ei ole paniikissa ja pulassa ja meillä on aikaa. Hän ei ole vielä siellä maailman huipulla, nyt me tuemme kehittyvää urheilijaa. Ja tämmöisiä tilanteita mulla on muutamia tässä vuosien varrella ollut ja näissä onneksi on käynyt niin, että vuoden parin säteellä niin urheilijan paino on hiukan laskenut, ei vältti sinne lähtöpainoon, hänelle on tullut ehkä lihastakin. Urheilijan on terve ja menestyy erittäin hyvin. Mutta jos tämmöisessä tilanteessa, mikä tosiaan ei ole tavaton, lähdetään vetämään hätäjarrua ja toteaa, että okei, no niin, nyt tämä tyyppi on lihon hirveästi, nytten painon pudotusta, tämä on melkein huippu-urheilija, niin voi olla, että päädytään tosi ikäviinkin tilanteisiin. Se voi olla erittäin haitallista tämän urheilijan terveydelle ja ainakin se voi olla erittäin haitallista hänen kehittymiselleen siinä urheilussa. Toinen esimerkki, taas 20-vuotias mies, huipputason kestävyysurheilija. Alkukausi kyseessä ja hänen rasvaprosenttinsa on nyt 12%. Tiedetään, että silloin kun hän on tehnyt parhaita suorituksia, se on ollut noin 8%. Hänelle tehdään myös terveystarkastus, otetaan verikokeet, ei ole mitään ongelmia. Tehdään ravitsemuskartoitus, tietous tosi hyvällä tasolla, käytännön toteutus tosi hyvällä tasolla, ei ongelmia kehonkuvassa. Ja niinpä sitten voidaan tehdä suunnitelma painon optimoinnista yhdessä tukitiimin kanssa. Eli suunnitellaan sinne harjoitusohjelman sisään, miten sitä painoa lähdetään pudottaa ennen kilpailukautta. Päädytään siihen, että otetaan syksylle 3-2 viikon jaksoa, joiden aikana otetaan noin kilopainoa pois. Suunnitellaan energiavajeet tarkasti sinne treeniohjelmaan ja tällä tyypilläkin sitten paino tippuu kilpailukauden alkuun jonkun verran ja sitten vielä kilpailukaudella tehdään yksi pieni isku ja pääkilpailussa se on siellä, mikä hänelle on se huippu suorituskyvyn kannalta. Alright, mulla ei ole tässä kunnon lähdeluetteloa, mutta tosiaan lähdeluettelo tästä meidän julkaisusta löytyy tuolta Kihun sivuilta. Kiitos ja heräsikö tästä kysyttävää, kommentoitavaa?